Täällä on puu mikä on kaatunut, sit on oksa lähtenyt kasvaa ihan vitusti. Täällä on puu mikä on kaatunut, sit lähtenyt oksa kasvamaan ihan vitusti. Puu mikä on kaatunut, sitä oksalla lähtenyt kasvaa vitusti. Tää oksa on kasvanut ihan vitusti. Oksa on lähtenyt kasvaa ihan vitusti sit puusta mikä Niin on sit toi kaatunut. puu on niinku kaatunut ja sit on oksa lähtenyt kasvaa. Täällä on puu mikä on kaatunut ja sit on lähtenyt oksa kasvaa ihan vitusti. Tässä on puu mikä on kaatunut, sit on oksa lähtenyt kasvaa ihan vitusti. Siihen pystyy niinku kiipeämäänkin ja kaikkea. Mut siitä on lähtenyt niinku oksa kasvaa ihan vitusti. Kaatunut puu, mistä oksa lähtenyt kasvaa ihan vitusti. Kaatunut puu, mut sit on lähtenyt oksa kasvamaan Siihen ihan pystyy vitusti. kiipeilemään ihan vitusti, mutta siinä on kaatunut puu, mistä oksa lähtenyt kasvaa ihan vitusti. Niin sit kun mietitkö toi oksa olisi kasvanut ihan vitusti, niin sit se olisi niinku kaatunut puu. Siis toi oksa on niinku periaatteessa kasvanut puusta mikä on kaatunut Vitusti. Periaatteessa toi puu on niinku puu. Niin. Sitten on oksa lähtenyt kasvaa ihan vitusti. Kaatunut Niin onkin tosta kaatuneesta puusta lähtenyt oksa kasvaa ihan vitusti. lähtenyt kasvaa vitusti. Onko tosta puusta niinku lähtenyt kasvaa oksa tai jotain? Ihan vitusti mun Se on mielestä. lähtenyt tuolla kallioon pitkin kaatuu se puu ja sit se lähtenyt oksa kasvaa ihan vitusti. Niin jos sä katot, niin se puu on kaatunut tosta alhaalta ja sit se on Juu. lähtenyt oksa kasvamaan ihan vitusti. Niin siinä on niinku toi puu niinku kaatunut. Niinku tästä kaatunut. Joo, se on niinku lähtenyt oksa kasvaa ihan vitusti. ihan vitusti. Siis